Ei, Mojes! ketäs meillä on tänään täällä? Iris. Et jos sä vastaat näihin 3 kysymykseen oikein, niin sä voit voittaa tän hupparin. Okei, hienon näköinen. Mä oon valmis. Ensimmäinen kysymys on, mikä on pinta-alaltaan maailman suurin valtio? Venäjä. Oikein, oikein. Okei. Nimee kaikki 7 maaosaa. Pohjois-Amerikka, Etelä-Amerikka, Eurooppa, Afrikka, Aasia, Australia. Vielä 1. Mikä multa puuttu sieltä? Ja, Tää on noloa. tiedätkö, kylmä paikka? Se on kylmä paikka. Pohjoisnapa. Antarktika. No siis, Onko se Antarktika? se on Etelämanner, mut... Etelämanne. Okei, no katsotaan miten sä vastaat tuohon vikaan kysymykseen. Mikä on veden kemiallinen kaava? H2O. Okei, tässä on tää huppari. Haluaisit testata tätä? Totta kai mä haluan testaa. Ja sit tälle. Mä tiedän jo, että se on 10, mutta lähdetään silti testaamaan. Okei. Onks tää niinku... Ai tää menee sille... Vahaks tää on hieno! Eikö ookin? Oh my god, tässä on 4 apila. Niin, tuo on Lucky tommonen... me. Tuo on tommonen... Mun mielestä sopii Onko ihan se hyvin. Sopii hyvin. Okei. Jee, kiitos. Kiitos haastattelusta ja kiitos, että sä olit mukana. Kiitos.